sittenpä ollaan... Vähän jännittää. Niin jännittää. Me ollaan nyt urheiluravinteet.net. Nyt laitetaan ränyyskoetukselle, kun se on vähän tämmönen yllytyshullu. En. Olet, kyllä, joo. Ja eli me nyt tämmöstä klorella-jauhetta testataan. Ja Ranuis on luotunut koekaniiniksi. Ja nyt syö sitä. Tää haisee aika... Se, joo, mutta kaikki... Tää on vähän niinku tästä akvaariumallinen. Joo, mutta kaikki mikä... Oi, miten Tummovihreä. ihana, herkullisen näköistä. Se on siis ihanaa. Haista. Tää on tämmönen niinku... Tää on niinku tommonen... Hyi, onpa se hyvään Hyvin kamala. Ei vaan nyt syöt. Nyt vaan syöt. Sinä olet lupautunut tähän. Nyt syöt sen suuhun vaan. Nyt ihan reippaasti. Se on terveellistä. Suumu auki. Junaa tulee. Ja sitten. Ja suu kiinni ja nielä se. Onko se hyvää? Onko se noin hyvää? Se reipas tyttö. Eikö se ollut, että minuutti ei vettä? Oliko se hyvää? Kyllä mä suosittelen sekoittaa tai johonkin. Mihinkä ajattelisit? Johonkin tosi voimakas makuuseen. Joka ei maistu akvaariolta, kiitos vaan. Joo, kyllä. Tämähän on tosi vitamiinihivenainen pitoinen tää klorella. Mutta näyttää kuitenkin silleen, että hirveän terveelliseltähän se näyttää. Vihreä. Joo, mutta tässä on sitten niin kuin pelastusta myös niille, jotka haluavat. Näitä löytyy myös tablettina Foodinilla. Että jos ei halua tälleen testaa, ja tosiaankaan ei ole ihan pakko vetää näin, mutta... Smoothieita tekevät paljon. Niin sinne sitten sekaan voi laittaa. Ja toki voi sitten, jos on yhtä rohkea kuin Ranys meillä, niin ei muuta kuin lusikkaa vaan ja nappaseen ja pikkusen vettä päälle. Näitä löytyy urheiluravinteet.net verkkokaupasta. Moikka!